ikinä ei muista, kun tähän tulee, tähän kellonaikaan, että joo, se aurinko paistaa just tuolta noin ikkaasti. Joo, ensimmäinen kerta, kun mainitsen auringosta, eikä tule olemaan kyllä viimeinenkään kerta, mutta mainitsen sen silti aina. No niin. Siitä otti taas penkan vierestä. No niin, siellä on kala kiinni. Kala on kiinni ja haavi on autossa. No niin, sieltä otti joku. Joku kala. No niin, nyt siellä on taas joku. Joku vahinkolahna. No niin. Sieltä otti taas joku vahinkolahna. No niin. Siinä oli kalaa kiinni, mutta ei ole enää. Jep jep. No niin, nyt siinä on taas kaifari. Kaifari kiinni. Todi, ja se on hyvää päivää Holmankosken. Tosiaan, vesi laskenut. Meneekö 60 kuutio vai meneekö sitäkään enää? Tää hyvä, hyvä. Ja joo, katsotaan, saadaanko sitä mitään. Mitään kaiffareita. Koitetaan olla kuvaamatta noita muita kalastajia. Kuvataan vaikka maata. Ja sitä rata. Mutta joo. Katsotaan tuota. Tuolta noin ikkaasti. Löydetäänkö sieltä savukala tai mielellään kaksi. Katsotaan. No, se oli kyllä maapallo. Tai sitten todella iso kala. Tuossa on pari tärppiä ollut. Ei nyt oikein iske kunnolla. Kyllä siinä kaloja on tossa. Tuossa virtojen keskellä. Ja näykkivät. Siellä on kala kiinni. Kala on kiinni ja haavi on autossa. Joo, siinä niitä on. No. On se virrossa vanha lume. Ootas, kun mä sen tänne jotenkin vedetään. Tule. Semmonen ruukakala siihen. Jep jep. No joo, kelta. Pinkki. Spintube minnovi. 10 grammaa. No joo. Kokeillaan, löydettäisikö siellä näin se toinen. Siinä on ollut useampi kärppi kuitenkin. Jos siellä vielä se toinen saataisiin. Niin, siihen tuli taas lisää porukkaa, niin annettiin heille tilaa ja tultiin katsomaan puukoski. Jos
täältä löydettäisiin vielä se toinen, mutta joo, siinä oli kaloja kyllä. Piti vinkata, katsotte kuitenkin tämän videon. Laittakaa kommentti alle, saatteko siitä yhtään. No, ei se pakko kommentoida. Mutta joo, katsotaas nyt täältä. Joo. Ikinä ei muista, kun tähän tulee, tähän kelloaikaan, että joo, se aurinko paistaa just tuolta noin ikkaasti. Joo, ensimmäinen kerta, kun mainitsen auringosta, eikä tule olemaan kyllä viimeinenkään kerta, mutta mainitsen sen silti aina. No niin. Siitä otti taas penkan vierestä. Siitä otti taas kaifari penkan vierestä. Minkäs kokoinen kaifari tämä? Se on ihan ruokakalan kokoinen, jos se saadaan ylös. No. Joo, katsotaan. No niin. Mutta joo, eipä tarvinnut tässäkään tässä pitkään olla. Siitä semmonen. Jep. Se on hyvää huomenta. Kello on 7 aamulla. Vähän päälle. Tultiin katsomaan, että onko se aamusyönnillä. Kohtahan se on kesä. Vaikka ei siltä näytä. Tunnu, taas oli pakkasta yöllä. Onneksi aurinko taas lämmittää vähän sen. Sitä rahaa. Ei. En osaa puhua. Olisi pitänyt vähän, että jatkaa varmaan vaan unia. Mutta joo. Ehkä olen hetken hiljaa ja heräilen tässä näin ikkästi. Joo. No, katsotellaan kuinka käy. No niin, ja irti. No, kyllä siitä nappasi. Nappasi kyllä. No niin, sieltä otti joku kala. Joku kaifari. Asko siitä se haavi. Eikö mistä tämä on kiinni? Mitä selkäevästä vai? Mitä ihmettä siellä tapahtuu? No ilmeisesti. Onks tää lahna? No niin. On taas tää joka keväinen vahinkolahna. Noi. Jep. Semmonen siihen. No niin, nyt siellä on taas joku vahinkolahna. No. Tuntuu niin raskaalta, niin on taas selkeävästä kiinni joku lahna. No. Ei oo todellista. Ei näin. Ei todellakaan näin. Mitä ihmettä. Mut eipä siitä sen enempää. Noo. Nyt on joku lahnaparvi tullut tähän näin ikkästi selvästikin.
Voi voi. Tämmöitä se välillä on. Jep. Sieltä otti taas joku vahinkolahna. No. Missä se? Sinne kovaan virtaan se tahtoo mennä. Ei näe. No, tää olisi jo kirjasentä. Olisi kirva. Onko tämäkin lahan? On tämä. Tämä on sentte jo kirreliin. Ai, tule. Noi. Semmonen. Kaiveri siellä. Jep. Ai ja siinä oli hyvä tärppi tuossa virran reunassa. Vastarannalta nähtävästi nousee kanssa kalaa. Joo. Kahtotaan. Tuolla virra tolla puolella. Siinä paukaatti kiinni, mutta irtos sit tossa kovassa virrassa. Jep. Joo, tulin Puunkoskelle. Olis varmaan porukkaa kuin markkinoilla, mutta niistä on täälläkin. Mutta kahtotaan, löydetäänkö tästä jotain. Noniin. Siinä oli kalaa kiinni, mutta ei ole enää. Jep. Noniin, nyt siinä taas kaifari. Ai friki. Ai. No niin, sekin karkas. Ei näin. No niin, siinä oli taas parin potkun verran kiinni, mutta irtos! Oh, kyllä ne nyt laitto suunsa kiinni. Se oli siinä tuossa aikaisemmin semmoinen syöntipiikki. Holmalla ja tässä. Hollota saivat kalaa ja mulle tuli se yksi eteen pari lahnaa. Sitten just ne eiliset kaiffarit. Tuolla on kalaa kiinni, mutta ei taas kuvata toisia kalastajia. Nähtävästi löytyi yksi kaifari, mikä aukas meillä suunsa. Mutta joo, eipä siinä. Tässä niitä karkutuksia oli. Joo. Tai mitään. Kyllä siellä kalaa on. Tulkaahan kalaa. Nyt on vesi laskenut yön aikana taas vähän se. Kovaa vauhtia laskee. Vaikka se on vaan vähän se. Mitähän mä höpisin. Mutta ei mitään. Palataan sitten taas seuraavan videon merkeissä. Näin kuviin ja tunnelmiin. Se on morjoo.